Mä oon Niina Nordlund ja mä kirjoitan talousblogia, jonka nimi on Lapset ja raha. Mä oon itse innostunut tai oppinut sen säästämisen ihan pienestä pitäen. Eli mä oon ollut tosi innokas säästämään. Ja sillä tuossa oikeastaan vasta opiskeluaikana, niin siinä vaiheessa tämä sijoittaminen tuli kuvioon. Mä sijoitin nämä kesätyörahat IT-osakkeisiin tai itse asiassa Soneran osakkeeseen just siinä vaiheessa, kun se oli nousemassa sinne aallon huipulle. Ja sitten tulikin aikamoinen romahdus, että siinä mä oon niin kantapään kautta oppinut näitä sijoittamisen, että miten voidaan vähentää sitä riskiä siinä sijoittamisessa ja vähän myös sitä pitkäjänteisyyttä sitäkin kautta. Ja eikä kannata kaikkia munia samaan koriin tosiaankaan pistää, että sekin tuli vähän ikävällä tavalla opittua. Onneksi siinä vaiheessa ne rahat, joita mä sijoittelin, oli aika pieniä summia, eli tietenkin aina kaikista opista pitää käytännössä jotain maksaa, niin mä oon sitten silloin maksanut ne omat opit. Lasten myötä niin tämä talouskasvatus alkoi kiinnostaa. Eli miten mä voin opettaa lapselle semmoista viisasta, hyvää rahan käyttöä, sen rahan arvostamista, mutta sitten myös mä haluan opettaa heitä ihan sitä sijoittamaan. Ja tänään on aiheena siis sijoittamisen ABC, sijoitusneuvoja lapsiperheille. Eli mä vähän pohditaan, että miten perheessä voidaan miettiä niitä raha-asioita yhdessä ja miksi kannattaa aloittaa se sijoittaminen jo lapselle ja mitkä on tavallaan ne ensiaskeleet sitten siinä. Ihan ennen kuin mennään tähän aiheeseen, mä haluan vaan nostaa muutaman tämmöinen fakta esille, että minkä takia erityisesti meidän äitien ja naisten pitää olla kiinnostuneita tästä säästämisestä ja sitten myös sijoittamisesta. Eli yhä meidän euro on 82 senttiä miehen eurosta. Ja sitten kun päästään eläkkeelle, niin saadaan enää 66% siitä miehen keskieläkkeestä. Ja kaiken kukkuralle me eletään pidempään. Eli täällä on paljon miehiä täällä kuuntelemassa, niin on hyvä pohtia myös, mikä se tilanne on tavallaan sillä toisella osapuolella. Että kannattaa yhdessä miettiä niitä talousasioita perheenä ja sitä kautta sitten myös sitä kiinnostusta ja motivaatiota siihen säästämiseen ja sijoittamiseen syntyy, kun koko perhe on mukana näissä talousasioissa. Mulla totta kai on nämäkin asiat sellaiset syyt, minkä takia mä haluan säästää ja sijoittaa, mutta ennen kaikkea mulla on perhesyy, se minkä takia mä haluan säästää ja sijoittaa. Tässä mä en ole kuvassa, siinä on mun siskon perhe ja mun perhe, mutta sijoittaminen se tuo semmoista taloudellista vapautta, että pystytään esimerkiksi, me mielellään sijoitetaan osinko-osakkeisiin, koska ne tuottaa sitä osinkoa, jolla me aika usein sitten tehdään jotain reissuja, tai ainakin osittain pystytään aina rahoittamaan sitten kesälomamatkan niillä osingoilla. Eli jos alkaa miettiä, että halutaan säästää ja sijoittaa lapsille, niin ehdottomasti osakemarkkinat on se oikea paikka. Pankissa ei todellakaan kannata niitä euroja lojuttaa, vaan jos hyödyntää vaikka osinko-osakkeita, niin sitä kautta voidaan saada myös niitä passiivisia tuloja, jotka tasaa sitä perheen taloutta, mutta myös tämmöisellä pitkäaikaisella sijoittamisella voidaan saavuttaa isojakin asioita talouden saralla. Eli mä oon jostain lukenut, nyt mä en muista kuka se on, joka on sanonut tämän, mutta että me yliarvioidaan, mitä me voidaan saavuttaa lyhyellä aikavälillä, ja aliarvioidaan se, mitä me voidaan pitkällä tähtäimellä saavuttaa. Ja erityisesti tämähän pätee osakemarkkinoihin. Eli me ei tiedetä, että miten ne markkinat menee, onko ne nyt varsinkin tämmöinen tavallinen ihminen, joka ei sillä ei ole niin perehtynyt osakemarkkinoihin, niin on vaikea arvioida, että ollaanko me nyt siellä aallon huipulla vai nouseeko se vielä sieltä, vai onko se romahdus ihan tuossa kulman takana. Mutta pitkällä tähtäimellä on laskettu, että noin 200 vuotta tämmöinen yleisindeksi,
että miten ne osakemarkkinat on kehittynyt viimeisen 200 vuoden aikana, niin se on noin 7% on noussut vuosittain. Eli silleen voidaan miettiä, että pitkällä tähtäimellä on aika turvallista lähteä sijoittamaan. No, minkä takia sitten just lastenkin rahoja kannattaa sijoittaa? Lapsethan saa aika paljon. Tulee seteleitä kummeilta ja isovanhemmilta ja totta kai ne rahat kannattaa ehdottomasti laittaa poikimaan johonkin muuhun kuin pankkiin. Eli osakesijoittaminen siinä mielessä on aika turvallista, koska siihen pystytään mietitään, kuitenkin jos lapsi jo vasta syntyy ja sitten se sijoitushorisontti se on kuitenkin, voi olla jopa 18 vuotta ennen kuin se lapsi saa ne rahat itselleen käyttöön, niin siinä ehtii harjoitella sitä pitkäjänteisyyttä ja ehtii hajauttaa sitä sijoitusta niin kuin ajallisesti, jos aina niin kuin tietyn väliajoin lisää sitä säästöä sinne vaikka rahastoon. Eli tosiaan niin kuin tämmöisellä kuukausisäästämisellä saadaan sitä aika hajautettua, ja jos sijoittaa rahastoihin, niin sillä pystyy myös sitä markkinariskiä pienentämään. Eli ei käy niin kuin mulla kävi, että laitettiin kaikki Soneran osakkeisiin ja sitten oltiinkin vähän ihmeissään, kun se arvo romahti. Ja kun lapsi kasvaa vähän vanhemmaksi, esimerkiksi tuossa yläasteikäisenä, niin siinä vaiheessa kannattaa ottaa mukaan sen lapsen siihen ihan niin kuin seuraamaan sitä niin kuin omaa salkkua. Jos siellä on yksittäisiä osakkeita, niin se on tietenkin kiinnostavaa, mutta sitten myös, että lapsi näkee, että okei, että tämän verran ollaan niin kuin laitettu sitä pääomaa ja sitten tällä tavalla se on kasvanut näin vuosien aikana, välillä se on tippunut, mutta että se oppii semmoista, että ei välttämättä kannata hätiköidä, että helposti ehkä just mitä monet meistä tekee, tilastojen mukaan miehet tekevät tätä enemmän, että hätiköi liikaa. Eli ostaa ja myy, jolloin silloin tavallaan ne kulut nousevat, kun naiset sitten taas on vähän niin kuin siellä rauhallisempia keskimäärin sijoittajia, että pistetään ja odotetaan, mutta sitten meitä asottaa niin paljon riskiä, että siinä meillä on kummaltakin opittavaa. No, miten sitten aloittaa? Ihan pienin askelin. No eka on siihen tietenkin, jos lapsella haluaa alkaa säästää ja näin, niin pitää se pankkitili avata. Ja ehdottomasti sitten kummeille, isovanhemmille, ystäville, kaikille kertoa, mikä se pankkitilin numero on. Et sinne sitten alkaa saa kerättyä sitä pääomaa sinne lapselle. Sitten jos haluaa osakkeisiin sijoittaa, niin sitten pitää avata se arvo-osuustili. Sen voi tehdä omassa pankissa tai jollain muulla välittäjällä, esimerkiksi Nordnetissä tai jossain vastaavassa. Ja kuukausisäästösopimuksen pystyy tekemään myös monesti ilman sitä arvo-osuustiliä. Ja silloin kun valitaan joku rahasto, niin silloin on tärkeää, että niitä on ihan hirveä. Se on ihan hirveän vaikea niin kuin miettiä, että minkä rahaston mä valitsen ja mihin mä nyt sijoitan. Että siellä on erilaisia tähtiluokituksia ja on eri maiden yksiköitä ja rahastoja ja näin, mutta itse mä niin kuin lähdin katsoa, että mä halusin sijoittaa meidän lasten rahat semmoiseen eettiseen rahastoon. Eli semmoinen rahasto, joka ei sijoita tupakkateollisuuteen ja ei aseteollisuuteen. Ja sitten löytyi semmoinen omasta pankista sopiva semmoinen ja siihen sitten me tehtiin se kuukausisäästösopimus. Ja se oli ihan positiivinen asia, että se rahasto on jopa pärjännyt niin kuin indeksiikin nähden hyvin. Eli siinä mielessä tämmöinen, sanotaan, että indeksisijoittaminen, eli ei sijoiteta semmoiseen aktiiviseen rahastoon, jossa joku salkunhoitaja miettii, että mitä myydään ja mihin yhtiöihin sijoitetaan, vaan se indeksirahat, se on vähän niin kuin automaatio, että katsotaan, että tässä indeksissä on näitä yhtiöitä ja sitten se rahasto tavallaan seuraa sitä samaa suhdetta kuin mitä siinä indeksissä on. Niin, kun se on semmoista niin sanottu passiivinen rahasto, niin silloin ne kulut on yleensä paljon pienemmät. Eli sen takia tuossa on myös tuo kulut, että kannattaa katsoa, että löytyisikö semmoinen rahasto, jossa olisi pienet kulut, mutta joka sitten kuitenkin on ihan hyvä rahasto. No tuossa vähän jo tuli, että jos sijoitetaan suoriin osakkeisiin, lapsi, nuori voi kiinnostua vähän enemmän sitä osakesijoittamisesta. Esimerkiksi koneen osake, jos on, niin siitä aina kun mennään hissiin, niin hei, mä omistan tämän. Eli lapset saa niinku ihan eri tavalla kiinnostusta siihen niinku yhtiöön ja alkaa se osakesijoittaminen kiinnostaa.
yhteenvetona, eli kannattaa ottaa se ensimmäinen askel, jos ei ole sitä vielä tehnyt. Eli jos sä et itse vielä sijoita mihinkään rahastoon tai osakkeisiin, niin ehdottomasti suosittelen vanhempana, että se kannattaa tehdä. Se tuo semmoista pitkällä tähtäimellä taloudellista turvaa, mutta myös sitten yhtä lailla pystytään sille lapselle tekemään. Kun se lapselle tekee, siinä on kuitenkin voidaan sitä riskiä minimoida, koska se aikajänne on automaattisesti aika pitkä. Ja nimenomaan, koska se aikajänne on pitkä, niin lapsikin oppii sitä pitkäjänteisyyttä sitä kautta ja oppii sietämään myös niitä laskuja. No, ja jos tosiaan niin kun ne osakkeet tuntuu hankalalta, niin rahastosijoittaminen on todella helppo tapa, että on paljon niitä, tai pankit kaikki tarjoaa kaiken näköisiä rahastoja, että sieltä voi käydä kysymässä neuvoa, mutta kannattaa siinä sitten olla tarkkana, että mitä se pankki myy, koska heillähän on niin oma koira haudattuna, että totta kai he haluaa myydä semmoisia tuotteita, jotka on heille tuottoisia. Mutta sitten taas, kyllä pankeillakin on hyviä tuotteita, että pitää vähän niin kuin osata sitten ehkä kysyä niitä kysymyksiä. Ja jos tuntuu, että tämä on niin kuin vaikeaa, että en oikein tiedä, mitä mä kysyn ja näin, niin kannattaa varmasti ystäväpiiristä tai on myös tämmöisiä niin kuin erilaisia ryhmittymiä, joilta voi käydä kysymässä neuvoja sellaisilta, jotka on tehnyt sitä sijoittamista jo pidempään, että sieltä voi saada sitten ihan hyviä käyttökelpoisia vinkkejä. Mutta ehkä tämä, mikä tässä osakesäästämisessä tärkein on se hajautus. Eli ei käy niin kuin mulla kävi, että kaikki rahat yhteen osakkeeseen, vaan miettii eri toimialoittain, jo ehkä jopa maantieteellisesti tuosta indeksi, niin kuin tämmöisen rahastojen kautta, mutta sitten just se aikahajautus, koska me ei tiedetä, miten nämä markkinat tippuu ja nousee. Välillä ollaan alempana ja välillä ylempänä, mutta pitkällä tähtäimellä onneksi se on historiallisesti ollut sillä, että ollaan ylöspäin menty. Eli se on myös semmoinen ehdottomasti se, mitä kannattaa aloittelijan, tai ei edes pelkästään aloittelijan, vaan kaikkia kannattaa niin kuin pohtia sitä hajautusta ajallisesti ja markkinan hajautus. Ja tosiaan, mä oon tosiaan kirjoittanut sitä talousblogia, talouskasvatukseen liittyvää. Keväällä on tulossa pari kurssia Espoon työväenopistolla ja sitten on myös tulossa verkkovalmennusta. Ja jos nämä asiat kiinnostaa, näistä valmennuksista sieltä kautta tietenkin voi oppia lisää näitä aiheita, mutta jos ylipäätään tämmöinen, että minkälaisia viikkorahasysteemejä kannattaa ottaa tai mikä olisi sopiva viikkorahan määrä lapselle tai ylipäätään vähän niin kuin semmoisia talouskasvatukseen liittyviä aiheita, niin siellä blogista löytyy paljon sitä. Facebookissa mä jaan totta kai niitä, että tervetuloa seuraamaan Facebookia, Twitteriin, Instagramiin ja sitten meillä on Lapset ja raha YouTube-kanava. Et siellä mä lähinnä on jotain tämmöisiä kirja-arvosteluja ollut, mutta nyt seuraavat 5 päivää siellä on tämmöinen, ilmestyy joka päivä tämmöinen talousvinkki, eli sitäkin voi käydä tsekkaamassa. Hyviä neuvoja. Kiitos siinä tästä. Tämä hyvänä aasinsiltana toimii Palasen lista, niin seuraavana sitten tunnusluvuista niin jatketaan. No niin, loistavaa. Yes. Kiitos. Kiitos.